Hei, se on vaan kaikille, Jarssi täällä, tervetuloa mukaan Hold Fast Nations at War nimisen pelin pariin. Ja uusi peli meikäläisen kanavalla sijoittuu Napoleonin sotaan, käydään sitä vähän paremmin kuin läpi. Meidän täytyy varmaan mennä brittien puolelle, mä luulen. Otetaan Line Infantry ja Spawn. Niin peli on löysin sattumalta Steam-alennuksesta. Mä tiedän, miten se on päässyt mun ohi meneen. Se on muutaman kuukauden ollut nyt Early Access Steamissä. Ja kuten nyt Early Access -pelit saattaa odottaa, se on toisenaan laginen ja bukinen. Laginen ja bukinen as fuck, mutta siitä ei kannata välittää liikaa. Se on ihan normaalia. Kaikki pelit, jotka ei oo... sieltä tuli hieno tykkiasuma. Niin kaikki pelit, mitkä ei joltain isommilta valmistajilta, tiettäkö, tyyliin niin kuin Paradoxilta tai Ubisoftilta tai vastaavalta, niin Ne tuntuu tulevan ensin Early Accessin kautta. Raskas yrittää tykittää, mitä aika hyvin tykistellä. Syy, miksi mä ihastuin tähän peliin, on ihan se, että mä olen pelannut Napoleonic Wars, ja en tiedä, tiedättekö kyseisen pelin. Mountain Plain Warbandissa, Warband peli. Kyllä näistä asemista. Meillä on joku käsikanuna tossa vai? Jep. Niin Mountain Plain Warband Napoleonic Wars oli semmonen peli, mitä mä oon pelannut joskus hyvinkin paljon. Ja mä olin oikeastaan surullinen siitä, että se... Että sitä ei ole enää. Teistä tosiaan ole enää, ja... Tai että siellä ei ole pelaajia enää. Siis se on yksinkertaisesti, että siellä ei ole pelaajia enää. Ja pilvipari ääni on aika kova, mutta mä en tiedä... Kuuluuko se kuinka kovaa teille? Ehkä vähän laitan noin ääniä pienemmälle. Kuuluu, mitä meikäläinen selittää. Niin totta kai mä olin ihastunut siinä vaiheessa, kun tämmönen peli tulee takaa, tulee taas mahdolliseksi. Ne on tulossa näköjään tuolta oikealta. Vasemmalta. Hyvä Jarru. Hyvä Jarru. Vasen ja oikea hallussa selvästi. Eli tosiaan pelissä on tällä hetkellä vaan Britannia ja Ranska. Ja mutta Preussi on tulossa. Preussi on tulossa, en tiedä kuinka nopealla aikataululla. Ken on tuolla? Preussi on tulossa tosiaan aika nopealla aikataululla. Pelaajia löytyy tästä pelistä hetkellä muutamia satoja. Siis parhaimpina hetkinä löytyy ehdottomasti useampi sata. EU-serverit ei juuri pyöri. Siellä ei ole ihan niin muutamaa tyyppiä lukunottamatta juuri ketään. Ja sen takia Pohjois-Amerikka-serverit on hyvä ottaa käyttöön ja pingit. Meikäläisessä semmoset 171 luokkaa, että ne on vielä ihan siirtävät, ei lakaile eikä pukaile juuri mitenkään. Nyt ainakaan hirveästi näissä pelatessa. Yhtä asiaa mä toivoisin kyllä tähän peliin sitä, että kun sä ammut, niin se alkais automaattisesti ite lataa, eikä silleen, että sun pitää rämpäyttää R:tä aina joka kerta. Se oli lähellä. Holy shit! se oli nätti osuma. Ja tässä muutamat kerran pelissä. Me pelataan nyt Army Siege -pelimuotoa, eli pitää kaptureita, eli tämä on periaatteessa vallata pisteitä käsittääkseni. Mä en ole ikinä tätä pelimuotoa pelannut. Mä oon noin 40 minuuttia ennen videon tekemistäni niin pelannut. Ja noita classeja tosiaan, kuten näette siellä, niitä oli tosi paljon. Siellä on niinkun hupseeri, sit on perus Line Infantry, eli näitä perussotilaita, joita me ollaan. Sitten on myös niinkun Rifleman, eli kivärimiehiä, mä en oo ihan varma, onko nää kaverit just nyt kivärimiehiä, noin vihreät. Sitten on kaartin yksiköitä. Ja ne on sitten niitä vähän eliittimiehiä, mä en tiedä, onko ne vähän tarkempia stampuja. Mä en oikeastaan tiedä, mitä eroa näissä hirveästi on silleen muuta kuin totta kai, että niinkun... No, kivärimiehillä on kiväärit ja joku sai. Jake the Snake hoiteli meidät, ja te voitte myös pelata tätä näin, tai se, että kun Ryan päätätte, niin pääsette First Person modiin, mikä on mun mielestä paljon kivempi. Ja tosiaan mä en oo juurikaan pelannut muuta kuin Line Infantrylla ja Guardin joukoilla. Upseerilla on ehkä jotain, niinku tiedätkö, kun se tulee tarpeeksi lähelle, niin antaa jotain bonuksia. Musiikantteja löytyy, huilun soittaja, rumpali ja säkkipillin soittaja, Briteille mun mielestä ja niille.
Ja kuten näkyy tuolla oikeassa vasemmassa yläreunassa, missä näkyy meikäläisen kuva ja healthbaari panokset ja niin edelleen, niin siellä näkyy myös toi pieni tähtäimikuva, niin mun mielestä se parantaa meidän tähtäystä silloin, kun meillä on tosiaan, kuten näkyy, meillä on täällä musta kokonainen bändi paikalla antamassa tukea, eli meidän tarkkuuden pitäisi parantua aika paljon. Ainoa ongelma on sitten näillä musketeilla, että jos voisi ladon seinään niinku tiedättekö niinku edes tyyliin parikymmenen metrin matkalta. Kuten näkyy tuolla oikeassa areenassa, niin 50 metriä alkaa olla jo aika joku 75 metrin matkalta. Mä en oo ihan varma, onko se musketti vai kivääri. Et niinku aika läheltä saa tulittaa ja niin edelleen, että näillä osuu, mä luulen, että mun mummokin, joka on 25-vuotias, niin se skeittaa paremmin kuin mitä näillä osuu. Olipa se vertaus sekin. Ja tota, tässä pelissä niinku Napoleonic Warsissa, niin mä en oo mikään kauhean, siis silleen hyvä, mä olen aika keskinkertainen pelaaja. Tonne ei kyllä mennä. Pientä bugia siinä lakia, kuten näette, että voidaan mennä seinästä sisään ja muuta, onhan pingit ihan ok, 160 on pienemmät. Niin tässä pelissä kannattaa tosiaan varautua siihen, että sä et juuri osu vihollisiin kauhean hyvin. Ja tota, että sä kuolet silloin tällöin. Mut sehän tässä onkin se hauska. Hirvee savupöllähdys tulee, kun musketilla ammut ja tota niin edelleen. Meillä ei ole enää 10 sekuntia ikävä kyllä aikaa, että tää on tämmönen nopee perehtyminen peliin. Mä luulen, että mä teen tästä joku sen jakson. Lataan nyt perään. Mä voin ladata. Oh, mä oon aika loppu ennen sitä. Mä en ei ladata. Okei. Okay. For King George, jep. Ranska voitti silti, me ei voida tehdä siellä oikeastaan mitään. Noin, viimeinen laukaus siihen. Semmosta tällä kertaa, tässä meillä alkaisi uusi erä, mutta mä luulin, että me ei ruveta tekemään sitä, koska ne on kuitenkin aika pitkiä. Nyt tästä videosta tulee sitten vähän liian pitkä, että semmonen, olisiko parikymmentä minuuttia, puoli tuntia saa varata näihin eri, riippuen vähän pelimuodosta. Mutta semmonen peli, kiinnostava Napoleonic Wars peli. Mä toivon, että ihmiset löytää tämän pelin. Menkää ihmeessä tsekkaamaan Steamissa, se on vielä alennuksessa nytten. Kun Steam-alet ovat käynnissä, me voidaan nopeasti käydä ne hahmot, mitä hahmoluokkia tässä on, niin läpitte ennen kuin me lopetellaan, jos kaikki menee ihan fine. Tämä nimittäin joskus saattaa, niin kuin tiedättekö, kaatua tämä peli, että that's it. Mutta tota, kiinnostava peli. Mä toivon tosiaan, että pelaaja riittää tässä pelissä ja että ihmiset löytää sitä pelin, että oikeasti Napoleonic Warsissa oli tosiaan pelaaja. Tässäkin on 175 pelaajaa parhaimmillaan. Jopa 150 pelaajaa mun mielestä parhaimmillaan per serveri, joten näin on. Eli Infantry Officer löytyy, Line Infantry miestä, Light Infantry ja Flag Bearer lippumiestä löytyy. Riflemanit on aina varattu, ettei ikinä ei varata niitä, jos teillä ei ole sikanopea kone. Surgeon on ilmeisesti mun mielestä vähän niin kuin medic. Carpenter roolista en todellakaan tiedä, onko se voi liittyä, tässä on nyt tämmös laivataisteluita, niin mä luulen, että se voi liittyä jotenkin niihin. Sitten drummer, tosiaan se rumpali, sitten löytyy Firer, mä en oo, eikö Pfeiffer, no niin, no se on varmaan se pillimestari, mä oon ollut Firer, no mietinkin, mitä ihmettä. Ja sitten löytyy kartin joukkoja, mä en oikeastaan tiedä, mitä eroa Line Infantrylla ja kartin joukolla on, koska tää peli ei selitä niitä tällä hetkellä hirveästi, ja mä en ole varma. Pitäisi perehtyä ehkä Line Infantrylla. On ehkä vähän vähemmän kamaa sitten kuin näillä muilla, mutta kuitenkin tajusitte pointin, tajusitte idean, hyvä, että tämmönen peli on. Tästä tulee myös videoita lisää. Ja tota, nautitaan niistä sitten, kun niitä tulee. Meikäläinen yrittää tykittää. Toivottavasti myös tykkäätte itse niistä. Meikäläinen kiittää ja kuittaa tätä. Meikäläinen Jarsse. Muistakaa tilata kanava, jos ette ole sitä vielä tehneet. Muistakaa tukea myös tätä peliä. Totta, Hold Fast, Nations at War, käykää tsekkaas tosiaan Steamista, on alennukset vielä muutaman päivän menossa, niin sieltä vaan. Line Infantry aihtoja, niin tällä hetkellä tänne ei voi spavnata kuin Line Infantry, ja 4 kappaletta, okei. Okay. Niin tässä Army Siege tosiaan, mä en ole ikinä pelannut tätä ennen, niin täällä on tämmönen vaihtoehto, että nyt kun Bridge Crossing on saatu vallattua, niin se pystyy spavnata 4 Line Infantry tällä hetkellä. Eli mä epäilen, että Ranska on niin kuin saanut jonkin verran jalansijaa sinne. Arendan Town on niinku ranskalaista alus kokonaan. Okei. Okay. Jep, mutta se mikä on Jarsse. Muistakaa peukuttaa ylös alas, mitä mieltä olette pelistä. Heittäkää kommentteja, ootteko itse pelannut ikinä. Ja niin edelleen. Tosiaan, ja tilatkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehneet. Se on tältä erää. Morjes!